AI-agentit eivät vie ihmisen työtä, ne vievät rutiinit, iso ero. Kun agentti hoitaa avainjärjestelmä, etsi tieto, kopioi, tarkista, lähetä ketjun, ihmiseltä vapautuu aikaa siihen, mitä kone ei osaa. Ymmärtää asiakasta, tehdä valintoja ja pohtia parempia ratkaisuja. Tässä tapahtuu arvonmuutos. Ennen arvostettiin sitä, joka teki eniten ja kiirehti eniten. Agenttiaikana arvostetaan sitä, joka käyttää vapautuneen ajan oikein, etenee arvoketjun tiellä, auttaa asiakasta paremmin, priorisoi, kirkastaa, myy, kehittää ja vie strategiaa maaliin. Entä jos Itan kasvun piilosyy on tylsä, mutta tosi? Porukka on liimattu rutiineihin ja siksi arvoa syntyy liian vähän. Voiko agentit vapauttaa aikaa sinne, missä arvoa syntyy?